Tervetuloa sitten näiden haasterankkareiden lehdistötilaisuuteen. Ja ihan ensimmäisenä tietysti kiitokset Antti Raanta, Esko Seppänen, Jari Levonen ja SJ-organisaatio Mediaplayn. Saatiin hieno tapahtuma aikaiseksi ja tehtiin hyvän tekeväisyyttä isolla kädellä, eli 500 € nuorisotyön hyväksi ja sitten pleikkari ja änäriä myöskin. Eli tieto on se, että tarpeeseen menee nämä tavarat. Ja annetaan ensimmäisenä sitten puheenvuoro Antti Raannalle, eli minkälaiset fiilikset oli, kun lähdit valmistautumaan tähän huikeaseen haastekilpailuun? No, olihan siinä tietenkin oma pelko perheessä, että mitä tästä tulee, että jos 10 häkkiä menee omiin, niin ei varmaan ensi viikolla tarvittu hallille enää, mutta ja Karri sitten vielä sanoi, että jos Esko tekee 6 maalia, niin ensi viikolla pelaa meidän kanssa, että kyllä siinä alkoi vähän puntti tutisee, mutta ei, siinä ihan hieno tapahtuma saatiin aikaiseksi ja oli ihan hieno vetää tuo viimeinen puoli tuntia tuolla reeneissäkin, kun halli oli ihmisiä täynnä, niin hienoa, että ihmiset jakso lähteä liikkeelle ja saatiin hiukan kuitenkin rahaa kerättyä, että olisi sitä enemmänkin voinut tietenkin tulla, mutta se nyt, en tiedä, oliko se maalivahdin hyvyyttä vai vetäjän huonoutta sitten, mutta laitat ensi vuoden NHL:n liigassa tässä vähän lisää, niin yllättikö tämä yleisömäärä? Näin paljon saatiin porukkaa paikalle, vaikkei suoranaisesti mainostettu ollenkaan. No totta kai siis. Ainahan tommonen, noin paljon kuin ihmisiä tulee, niin kyllähän se yllättää. Sillä just Twitteristä itse vaan luin näitä juttuja, niin kyllä sielläkin aika paljon ihmiset kommentoi kaikki mitä Esko sitten sanokaan, niin sieltä tulee heti kyllä kuitti siihen, että oli kyllä hienoa, että ihmiset lähti liikkeelle. Tämähän oli tällainen sosiaalisen median voiman näytös niin sanotusti, mutta minkälainen fiilis sulla siitä jäi, että tehdään tässä hyvän tekeväisyyttä nyt, kun tämmöinen sopiva tauko tuli peleistä? No ihan loistavaa, että en ole harvemmin itse ollut missään tämmöisessä hyvän tekeväisyydessä mukana, että kyllä se hyvältä tuntuu ja nyt kun Esko antoi tuon pleikkarin, niin kyllä mäkin voin yhden mailla sitten antaa nimmarilla, että jos siitä on jotain apua, niin ilman muuta itsekin jotenkin laitan korteni kekoon, mutta kyllä oli mahtavaa olla mukana. Okei, entäs Esko Seppänen, olisitko uskonut siinä vaiheessa, kun kirjoitit kolumniin, että 7 häkkiä menee sisään, että istut tässä nyt pitämässä lehdistötilaisuutta aiheen tiimoilta? No kyllä te porilaiset olette siinä määrin hulluja, että kyllä mä tiesin, että sieltä jotain tulee, koska aina kun porilaisia vähän tökkii, niin sieltä tulee kyllä hyvä, ettei turpaa sitten aina noin niin kuin muutenkinhan viikosta toiseen, niin nyt tuli sitten ihan avoin haaste ja ihan itsestäänselvyytenä nautetaan sitten kiinni ja tullaan laittamaan joko sanat pakettiin tai sitten lähdetään kotiin häpeämään, niin nyt lähdetään sitten kotiin häpeämään, ettei tässä auta juoksuttaa suuntaan, kun ei saanut kuutta häkkiä rannalle sisään, että suoritus se on alisuorituskin. Miten pettynyt olet tähän suoritukseen? Yksi maali tosiaan sisään, 9 torjuntaa. Erittäin pettynyt, mutta ei ole mitään seiteltävää. Parempi voitti ja täydellinen valmistautuminen autokeitaan kautta ajoin, vanhoja reittejä pitkin, sairaalan kylteen mukaan Isonmäelle ja fokus oli koko ajan 100% siihen, että mä lyön raana, mä saan 10 maalia sille, 1 maali. Ei passaa alkaa suomalaisessa olympiaurheilijaksi alkaa selittelemään tässä mitään, että oli väärä hieroja mukana tai vaan ettei kyvyt riittänyt. Sen meidän suomalaisten pitää oppia sanomaan. Joo. Tosiaan tarjottiin mahdollisuus, myös ajettiin tuo jää tuossa nopeasti ennen rankkareita, ettei jää mitään seliteltävää. Juuri näin joo, ja kaikki puitteet oli muutenkin ihan fantastiset, ja Japa näki tarkalla kokeneella silmällä sen, että se kiekko ei käynyt siinä Datsyk-harhautuksessa maalissa, koska se oli oikeastaan yksi mun unelmista, että mä olisin saanut rannalle tehty just sillä kikalla maalin, mutta se nyt ei mennyt, eikä se harhautuskaan kovin kaksinen ollut, mutta lähellä käytiin. Tämä on tietysti jääkiekkoilijan parasta aikaa, kevätaurinko paistaa, ratkaisupelit lähenee. Entäs urheilutoimittaja, onko tämä myöskin urheilutoimittaja parasta aikaa? On se sikäli, että kun panokset kovenee pelissä ja tulee pitkiä jatkoaikoja, tulee sellaisia otteluita, missä vääryys korjaa playoff-voiton, niin siihen kontekstiin, kun pääsee sitten iskemään verbaalitikarilla mukaan, niin kyllä se vaan on sellainen homma, että tämä lätkä liikauttaa suomalaista kansaa aika mukavasti ja ne tunteiden skaala on sitten ihan mieletön näin keväisin. Että on totta kai siis myös kirjoittajalle hieno aika. Tämä on varmaan hyvää valmistautumista myös henkisesti niihin koviin peleihin, sitten miten toimittajana olet
joudut kohtaamaan? No siinä mä oon onneksi sen verran saanut tota paskaa niskaa, että se ei enää ihan hirveästi, mutta totta kai tää on etuoikeutettu olla täällä ja tota, ylipäätään päässä haastamaan se, mikä on parasta pelaajaa, niin tota, sikäli hieno tapahtuma. Ja kyllä tää kanttia koventaa ja opettaa myös sen, että nämä on kuitenkin ihan eri jätkiä täällä, kun me tuolla kahvin ja pullon parissa tuolla. Et siinä on syynsä, miksi me ollaan tuolla pressikatsomassa ja miksi nämä on tuolla jäällä. No sulla on ollut ennen tätä tempausta jo ehkä vähän tällainen erityislaatuinen suhde porilaisiin ja varsinkin S-kannattajiin, niin syventyykö tämä suhde nyt tämän tapahtuman myötä? No jos mä joskus naimisiin, niin kutsun koko seisoman katsomaan tota mun kaasoiksi sitten, vai mitä bestmaneja ne nyt onkaan. Ne on ihan siis S-silloin mun mielestä S-miljikan parhaat fanit ja tota, varsinkin silloin kun menee huonosti ja mä heitän vähän jotain pikku dingo tai yöläppää tai jotain muuta vastaavaa, niin nehän menee ihan sekaisin sitten ja tulee lankoja pitkin sisään ja hyvä, ettei lähetä tota erilaisia tarvikkeita, hyödykkeitä mulle kotiin, mutta siis eihän tässä muuten tässä istuttaisi, jos se, että tämä laji ei herättäisi mitään tunteita kenenkään osalta ja tota, se on se voimavara just S-paita on siitä hyvä, että miksi lätkä on Suomen ylivertaisin urheilulaji. Olisiko tässä vaiheessa toimittajilla jotain kysyttävää? Antti, mitä siinä yhdessä tapahtuu sisään mennyt? Ei, siinä ei ollut palaakaan. En tiedä, lähtikö vähän yli sit toi meininki, kun sai 8 aikaa kiinni, niin rupes vähän leijua ehkä. Sitten osui omaan nilkkaan se yksi, mutta ei vaan, sille ei voinut mitään. Kuinka paljon kävit harjoittelemaan sen? Mä kävin tänään talvena 2 ulkojäällä, että tokalla oli jääni huonossa kunnossa, ettei pystynyt olemaan, mutta ekalla meni ihan hyvin ja itse asiassa siltä pohjalta mä olin jo ihan varma, että kyllä mä nyt yhden rannan lyön, mutta nyt kävi näin. Sun jää nyt torjuntaprosentti 90, niin ei kai tässä itseluottamus karise. Ei karise. Tota, lisätään se 500 siihen, niin se on 95. Okei, sitten koska paikalla on myöskin lahjoituksen saajat, niin ensimmäisenä tietysti tässä kohtaa, kun shekki ei ole valmiina, niin täytyy symbolisesti kätellä vaan, mutta se on 500 € ja sen saa Länsi-Porin nuokkari, joten onneksi olkoon tai miten. Niin, kiitos ja kiitä koko ryhmää SI-urheilulehteen Esko. Tämä oli hieno, upea kunnia-osoitus ja tämmönen nopea, että tosiaan eilen sai kuulta, että olisi tämmönen tulossa ja nopeasti toimittiin. Extempore juttuihin kannattaa aina, niistä tulee yleensä parhaat, niin kuin näkee, että tuolla on porukkaa joka paikka tänne. Tälle. Joo. Ja ilmeisesti tarpeeseen tulee. Kyllä. Kiitos. Ja sitten tämä pleikkari, eli pleikka kolmonen ja uusin NR-peli. Mikä tämä kynää täällä? Tämä on Antilt Nimmari tähän vielä tähän. Kummaisen korttiin. Omin pienin kätösi. Ne lähtee sitten Pihlavan nuokkarille, eli Pihlavan putki. Joo. Eli teillä oli kova tarve tällaiselle pelikoneelle, niin menee oikeaan paikkaan. Joo, tosi hienoa saada toi pleikkari kolmonen ja ehdottomasti toi NR on meidän se suosituin peli. Tosi hienoa, että ihan varmasti tulee käyttöön ja nuoret tulee iloiseksi. Kiitos tästä lahjoituksesta. Kiitos. Kiitoksia. Joo, tää oli mun osuus tähän panokseen ja riippumatta niistä mun pupelluksista tuolla jäällä, niin tää olisi tullut joka tapauksessa teille. Otetaanko vielä lopuksi sellainen yhteiskuva, missä ollaan vaikka kaikki rinnakkain tässä, missä on nämä tällaiset. Tulkaa vaan, siis tää on lienee se kaikista tärkein kuva. Otetaan vaikka toi kätöseen enemmän. Ja sitten voiko joku napsia mun? Joo, sulle käy jotain. Sit vaan tarkennat ja räväyttelet, menee ihan. Siinä on se nappi, se paino, se on iPhone. Onko kellä iPhone-kokemusta? Hyvä. Siitä vaan ja ota riittävän monta vaan. Ja kauhean hiljaista. Jääkiekko on keväisin vakava asia.
täysin. No niin, hyvä. Mahtava nähdä sitten, millä tehdään sitten jatkokuvat. Joo, eli jos vielä haluatte jututtaa, niin Antti on tässä hetken ja Esko. Ja kiitoksia, että pääsitte kaikki paikalle. Kiitos Japo. Kiitoksia Japo. Hienoa tehdä duunia, hyvä asia eteen. Eli kiitos myös teille kaikille, että pääsitte paikalle ja tehtiin hieno tapahtuma tästä. Niin kuin todettu moneen kertaan, niin Satakunnan tämän päivän kovin kiekkotapahtuma.